Morjesta vaan, ollut täällä uuden filmvideon parissa. Tänäpäin otan tuttuun torstai tapan Food Champions ja Division Rivals -palkinnot. Just heräsin, niin mikä parempi tapa aloittaa torstaita kuin avaamalla paketteja. Ja treidattu on taas niin sanotusti, metodi toimii erittäin hyvin. Pari pelaajaa mä jäänyt myymättä, tai muutamakin, aika montakin. Ja näitä on, varsinkin noita lukakuita on myynyt laiskalla aika hyvin. Että tääkin on toiminut ihan jees laiskoille myyminen. En tiedä yhtään, mitkä on oikeat hinnat on nyt, en ole kattonut. Ja eilen tosiaan pelattiin keskiviikkona ne viimeiset karsinnat siihen live-eventtiin. Ja meikäläni oli todella lähellä tällä kertaa. Jos mä nyt muistan, niin mä oon pistää screenille yhden twiitin siihen liittyen. Että tosiaan olin viides niissä karsinnoissa ja neljä parasta pääsi kisoihin. Että tai live-eventtiin siis pääsi, niin ei ollut kaukana. Mä pelasin yllättävän hyvin, tuolla tiimillä siis pelasin miinus, että mulla oli Ricardo Pereiran normikortti Zambrottan tilalla. Et siellä mentiin, eka mä voitin 3-0, sit mä voitin 3-1. Sitten jos en väärin muista, niin mä voitin 4-0 yhden elite 2 pelaajan. Sitten yksi peli, tai olisiko just joku semifinaali tai jotain, niin ilmeisesti jos mä olisin sen voittanut, niin mä olisin päässyt live-eventtiin. Tuli yksi todella kova pelaaja vastaan, en muista onko verified, enkä muista, että näkyykö se mulla olisi kavereissa tuolla enää. Mitäs palkintoja meille tuli tällä kertaa, nyt tuli vaan tämmöset, otetaan näitä Raidable-pakat. Niin tuli tosiaan, se on joku elite-pelaaja, mä en muista onko se verified, saattaa olla, niin tuli sellainen vastaan, hävisin 4-0. Ja sitten sen pelin jälkeen niin mulla oli yksi peli jäljellä, tai oikeastaan kaksi olisi ollut, mutta yksi peli, jos mä olisin sen voittanut, niin mä olisin mennyt live-eventtiin, mutta hävisin jälleen kerran yhdelle verified-pelaajalle, Valdolle, niin en päässyt sitten live-eventtiin, mutta ei se mua haittaa niinkään, se ei ollut mun tavoite, että mä olisin päässyt sinne, mutta nuo kaverit, ketkä sinne pääsivät, niin niillä se nimenomaan oli tavoitteena, että ne pääsee sinne, niin mä vaan olen tyytyväinen, mä pelasin mun mielestä hyvät karsinnat, hävisin todella hyville pelaajille, ei voi mitään. Että karsit meni hyvin, että nyt sitten toivotan, että mä saisin jatkettua ton saman formin tonne VL:ään sitten, koska VL on ihan eri maailma sitten taas, tiedä miten siellä sitten käy, mutta mä olen ihan tyytyväinen mun omiin suorituksiin tossa. Mä en nyt tällä kertaa kuvannut niitä pelejä ollenkaan, niin ei ole tullut se gameplaytä siitä, mutta kuitenkin ihan tyytyväinen on loppujen lopuksi omiin peleihin. Team of the Weekissä ei oikeastaan ketään hyvä, mä en halua ketään sieltä oikeastaan saada näistä pikeistä, ei kiinnosta ollenkaan, ketä täältä tulee. Messi oli ainoa, ketä olisi voinut olla ihan jees, mutta se ei sitä saanutkaan tuottavia. Sehän teki viime viikonloppuna Aibaria vastaan 4 maalia Barsan 5-0 voitossa, mutta en sitten saanut tuottavia. Varmaan sen takia siellä on toi shapeshifter nyt paketeissa. Mutta tosiaan tässä näkyy tää kelkka oli se, nämä Elite 3 viime viikonloppuna. Tää oli se, kenelle mä hävisin sen mun ekan häviön, niin sitten näkyykö, oliko se täällä näin? Okei, se valitsi pois mut kavereistoon, mutta se oli Elite 2 pelaaja, kenet mä voitin ennen sitä. Että ihan hyvin meni vielä kuitenkin. Ei vielä vaan noin karsinat. Mut ei siitä sen. Mitenköhän mietin just tossa, että koskohan mä saan tämmöisen uuden tehtyä, ei nyt ihan hetken, koska vasta sellainen tehtiin ja saatiin se Dybala sieltä, mutta kyllä mä nyt, olisiko näitä 6 jo kerääntynyt, en tiedä yhtään. Katsotaan paljonko näitä oikein täällä onkaan. Quenson, Rulli, Aitor, Fernando, siinä ne taitaa itse asiassa ollakin, elikkä joo vielä. Okei, niin ja Partia mä kuera, mutta noita mä en tähän käytä, ne on liian korkea reitti. Joo. Elikkä 4 on vasta noita, elikkä ihan hetki ei tulla sama uutta tuollaista auki, mutta ei muuta kuin lähdetään avaamaan paketteja, mitä kaikkea täällä sitten onkaan. Premium Gold-pakka tuli jostain Objektivesta, sitten nämä muut pakat, niin Food Champions-palkinnot, Rivals-paketti, tämä Rare Players, se tuli siitä jostain pakka-SBC:stä, sitten Small Prime tuli jostain pakka-SBC:stä, Prime taitaa olla Objektive-pakka, Megapaketti, toinen on Rivalsista ja toinen se on joku UCL-pakka ja sitten nääkin jotain UCL-pakkoja, niin
Lähdetään katsoa, mitä tulee. Olisiko tuureen saatu vaikka se eka shapeshifter tänään? Mä oon nyt aika hyvin noita promopelaajaa päkännyt. Mä päkkäsin sen Futurstarin, mä päkkäsin niitä kaksikin. Päkkäsin Winter Refreshin. Ja nyt sitten voitais päkätä ensimmäinen shapeshifter. Nää tosiaan nyt huomenna perjantaina tulee uudet shapeshifterit kylläkin pakkoihin, niin jos ei nyt tänään sitä saada, niin ei se ole mikään iso menetys. Voidaan päkätä semmonen myöhemminkin ehdottomasti, mutta otetaan vaikka tästä näin heti, niin saada vähän coinsia. Päästään jatkamaan huikeeta treidaamista. Mikä on ollut kyllä kivaa. Tossakin niin kun just on kattellut noita uusia lotteluita. Oli tiistaina keskiviikkona ja tänään itse asiassa tulee Eurooppa-liiga. Varmaan sitäkin täytyy katsoa vähän. Niin on ollut ihan kiva siinä niitä pelien yhteydessä siinä pikkasen treidata menemään. Että ollut ihan jees. Se on tehty ihan hyvin noita pointseja. En sitten yhtään tiedä, että mitkä tulee seuraavia upgradeja tiimiin. Koska tuo tiimi on niin hyvä tällä hetkellä. Mä tuossa huvikseni rakentelin vähän uutta mahdollista tiimiä. Siinä mä ottaisin ton 89 Blankin Van Dijkin tällä toppariksi. Sitten mä otan Kanten tilalle Totu De Jong ja sitten vielä Rollen tilalle Totu Messi. Semmoista tiimiä oon miettinyt, että sit kun joskus on coinseja, mutta sekin on aika pirun kallis tiimi, se maksaa joku 10 miljoonaa kasata, niin ei tule ihan heti tapahtumaan semmonen. Mutta ei siinä. Toistaiseksi ei ole pakat vielä antanut paljon mitään, mutta ne on ollut aika pieniä paketteja vielä nyt. Otan tuo Prime Go Players sitten tosta noin. Tosiaan tää on season pakka. Se on ultra eikä tarjoa yhtään mitään. Kyllä Untrare-pakat ne yleensä tarjoilee, mutta nytpä ei. No taas tuo pirun origi. Mä en jaksaisi katsoa sitä. No, ei siinä. Mutta niin, UCL. Oli muuten aika pirhuivia pelejä kyllä toi noin niin. No Napoli Barça nyt oli mitä oli. Napoli otti sen johdon aika ajoissa sitten. Se oli aika lailla Barça-hallintaa, sen jälkeen Napoli vähän vetäytyi. Ihan ymmärrettävä, halusi ottaa kotikentältä voiton. Ja Mertens ikävä kyllä loukkaantui Napolille. Ja Barsalta sitten Pikeä loukkaantui, mikä on kans ikävä juttu. Toivottavasti kumpikaan ei ole liian pitkään sivussa, hyviä pelaajia molemmat joukkueille. Ja sitten Barsalta vielä niin Busquets ja Vidal, niillä tuli kortit täyteen. Vidal otti 20 perättäistä keltaista siinä pelissä, niin sillä ne tuli sillä tavalla, mutta ei siinä. Ne tulee ainakin missaamaan seuraavan pelin. Ihan hyvä 1-1 tulos kuitenkin vieraskentältä saada niin, että nyt on hyvät asetelmat Camp Noulle. Usko, että Barça tulee kotikentällä ihan hyvin kuitenkin pärjäämään, ei ole niin mitään syytä, miksi ei pärjäisi. Camp Noulle ne on yleisesti ottaen pelannut aina hyvin. En usko, että on yhtään erilaista tälläkään kertaa. Ja mitäs muita? Sitä mä en kattonutkaan sitä. Mikä peli? Chelsea Bayern München, sitä mä en kattonutkaan siinä ollenkaan. Siellä München oli vissi aika lailla moukaroinut siellä siitä. Ja sitten nyt eilen illalla Real Madrid Man City, sen pelin mä kattoin ja oli muuten hyvä peli, tykkäsin vielä todella paljon. Siinä oli vauhtia ja vaarallisia tilanteita, se oli todella viihdyttävä ottelu. Lyon Juventusta mä en kattonutkaan, mutta tuo oli kyllä hyvä tuo Rellu ja Cityn peli. Rellu aika 1-0 johtoa, siellä oli Viniciuksella. Oli yksi todella hyvä paikka ennen sitä, en tiedä miten se ei tehnyt sitä maalia. Mutta sitten tokalla puolella niin Viniciukselta hyvä juoksu, hyvä syöttö ja isko sai pistää pallo ihan iisisti maali. Sitä ei kukaan merkannut siinä. Ja sitten sen maalin jälkeen niin peli vaihtui Man City puolelle ja niin City otti sitten todellakin sen pelin hallinnan. Alko dominoimaan sitä. Sitten Kevin De Bruynelta ihan loistava yksilösuoritus laidalla, hyvä keskitys. Ja Gabriel Jesus voitti Ramosin pääpallon. Siinä oli pieni kontakti Ramosin ja Jesusin välillä, mutta ei mun mielestä tarpeeksi, että sitä maali olisi pitänyt hylätä. Ja Jesus puski yhteen. Sitten heti sen jälkeen Jesus menisi puskeen 2-1. Ja Ramosin punainen tuli sitten kakkosmaalin jälkeen sen toisen maalin, sen teki
kuka olikaan, pilkulta, Kevin De Bruyne. Eli kyllä se pilkku, se tuli Sterlingin hyvä juoksu, Carvajal kaatosen boksissa, ja sitten Kevin De Bruyne iski pilkulta, City 2-1, ja sitten tuota noin, niin vielä tosiaan Ramos otti punaisen kortin, kun pysäytti Jesusin läpiajosta. Ja peli päättyi sitten 2-1. Et se oli kyllä viihdyttävä ottelu, tykkäsin katsoa. Mutta ei siinä. Ei ole pakka toistaiseksi tarjonnut yhtään mitään, josko sitten nämä 100 K paketit meille jotain tarjoisi. Jos ei tarjoa, niin huhhuh, ja vielä kerran huhhuh. On taulu, ei ole shapeshifter, eikä ole volkautti. Vähän on nihkeä backweight nyt näin mä taas tällä kertaa. Ei meinaa, ei kovin hyvät paketit ole tämmöset, missä tulee taditsia vaan parhaana koko ajan. Bernardin mä otan talteen, sillä voi olla jossain kohtaa jotain arvoakin. Toinen 100 K paketti vielä tohon, no jos ei tästä tule mitään, niin melko pettymys on tämä vakkojen avaus kyllä ollut. Se on taulu, ei ole shapeshifter eikä ole volkautti. Ei ollut yhtään volkauttia, vaikka oli näin hyviä paketteja. Kyllä nyt EA taas niinku, ne nyt taas niinku kiusaa. Ei voi mitään. Ei tosiaan voi mitään. Ei siinä. Ei paketti tällä kertaa nyt tarjonnut, mutta no jos sitten taas ensi kerralla jotain sieltä vaikka tulisikin. Mutta saatiin ihan hyvin taas näitä rating-pelaajia tänne listoille. Mä en nyt lähde niitä upgrade-aspeisiä kyllä tekemään yhtään, mä en niistä tykkää ollenkaan. Mä vaan pistän tämän videon tästä näin pakettiin. Huomenna alkaa taas VL. En tiedä tulleeko. Ehkä tulee toinen gameplaytä ekasta pelistä. En tiedä vielä. Mutta tämä video oli kuitenkin tässä. Me lähdetään taas ensi kerrallakin uuden videon tai streamin parissa. Mutta siihen asti se olisi. Morjes!